Juu, eli morjesta vaan kaikille jälleen. Ja niin kuin näkyy, niin nyt taas tehdään tätä Ford Fiesta entisöinti kautta museoprojektia. Ja viime kerralla tosiaan yriteltiin käynnistellä tätä moottoria ja tämä moottori siis laitettiin tänne tilansa ylipäätänsä, mutta käyntiin ei vielä saatu, koska ei vaan yksinkertaisesti ollut bensaa tarpeeksi. Mutta nyt tämän jakson aiheena, niin mulla olisi tosiaan tarkoitus niin tähän laittaa ripustuksia eteen kiinni, että saadaan tää taas pyörille. Ja mulla on tosiaan täällä tämä toinen puoli on valmiiksi tehtynä. Mä oon tosiaan tuon hionut ja maalannut sitten kaikki. Siinä on ne, nyt siis pakettina niin tukivarsi, pyörän napa ja pyörän laakeri ja sitten iskari ja vetari. Tällaisena yhtenä pakettina sen hioin ja maalasin. Ja toinen puoli mulla on tosiaan täällä kaiken sekasorron keskellä. Niin tuolle toiselle puolelle pitäisi nyt tehdä kans sama ja sen jälkeen lähteä sitten kiinnittelemään näitä, jotta saadaan autoa sitten pyörille ja mahdollisesti sitten vielä koeajolle. Ja tosiaan mä oon kans nyt sitten tässä, ilman että mä oon kuvannut, niin mä oon tältä puolelta irrotellut sen oven. Se oli aikamoista pauketta ja hakkaamista, että sen sai irtoamaan, kun se oli tosiaan aika kieroksi mennyt. Mutta tää ylempi saranatappi, niin se irtos loppujen lopuksi aika helposti. Se on tässä. Ei näytäkään mitenkään pahalta, että sinne pikkasen kun laitto tuurnaa, niin se kyllä tuli sieltä. Mutta sitten tää alempi. Siinä on jo havaittavissa vähän ruostettakin. Ja se tosiaan oli lujassa. Että sitä sai sieltä kyllä, mäiskiä sieltä tulemaan, mutta loppujen lopuksi mä sain senkin sieltä ehjänä. Meinaan sitä ei viittinyt ihan ruveta leikkelemään tuosta hajalle. Mutta nyt samalla kun laitetaan pyöräripustukset tai niitten jälkeen, niin mä alan tähän sovittelemaan sitten ovea jo kiinni, että mitenkä se siihen sopii. Juu, eli tässä nyt mulla olisi sitten tämä oikean puolen ripustus. Ja tätä mun olisi nyt tarkoitus tosiaan lähteä hiomaan tästä pikkuhiljaa. Sen jälkeen sitten tähän uutta maalipintaa. Ja tämä vasen puoli mulla täällä, tää on tosiaan jo kuivanut, että tätäkin saisi lähteä pikkuhiljaa sitten kiinnittelemään tuonne autoon päin. Ja mä irrotin näistä nyt nuo jarrulevyt ja satulat. Ja näistä mun pitäisi kans nyt sitten katsoa samalla, että mikä näistä olisi nyt paras. Mulla on tosiaan molemmille puolille nyt vasemmalle ja oikealle niin kaksi jarrusatulaa. Ja mä veikkaan, että paremmat on nämä, mitkä mulla on tuolla peltokäytössä ollut, koska nämä on kumminkin saanut koko 8 vuotta, mitä nää siellä autossa ollut, niin nää on saanut jonkunlaista liikettä. Toisin kuin sitten nämä. Ja näkeekin jo heti, että on pikkasen enemmän ruostetta kuin näissä. Mutta pistetään nuo ripustukset nyt ensin tuonne autoon kiinni ja keskitytään sen jälkeen sitten noihin jarruihin. Juu, eli nyt mä oon tosiaan saanut tuosta nämä oikean puolen ripustuksen osat hiottua ja maalattua. Ja mä tosiaan purin nämä irti toisistaan. Meinaan tuo vasen puoli osoittaa tuo aika vaikeaksi kokonaisena kiinnittää sinne, mutta tosiaan niin siinä on nyt tukivarsi valmiina, sitten tuo iskari ja vetari, sitä ei ole ihan niin tähteellisesti maalattu mukaan, mutta tärkein nyt on tämä tukivarsi ja tuo iskari ja pyörän napa. Ja tosiaan niin niitä pitäisi nyt lähteä tähän näin kiinnittelemään ja mä oon tänne toiselle puolelle tosiaan tämän jo kiinnitelly. Ja siinä tosiaan pikkasen tuotti tuskaa se, että kun nämä oli kaikki kiinni toisissaan, niin se oli tosiaan aika vaikea homma. Että irti ne sieltä kyllä lähti yhtenä pakettina, mutta kiinni saaminen oli sitten aika vaikeaa, joten mun piti ottaa tuolta tuo
alapallo irrottaa ja sitten vetari irrottaa tästä pyörän avasta, niin ne sitten erikseen sinne sai lätkittyä kiinni ja ruuvattua sinne sitten. Ja vedin sitten tämän raidetangonkin tuohon jo kiinni, että tämä puoli on nyt täysin valmis. Jarruja siis enää vailla. Mutta nyt lähdetään sitten tälle puolelle kiinnittelemään ja sen jälkeen hyökätään sitten niiden jarrujen kimppuun. Joo, eli nyt on tosiaan saatu tuonne ripustukset tällekin puolelle kiinni. Ja nyt tosiaan kun iskarit ja tukivarret on kiinni, niin saadaankin siirtyä tänne sitten näiden jarrujen pariin. Nää jarrulevyt on ihan vielä hyvät, noista pitää pikkasen vaan hiumapaperilla hioa, siinä on pientä pintaruostetta, mutta niillä ajaa nyt vielä ainakin jonkun aikaa. Ja sitten nyt mun pitäisi lähteä purkamaan näitä jarrusatuloita täältä ja katsoa, että kumpi näistä nyt olisi sitten käypäisempi tuonne autoon. Joo, eli jarrulevyt on nytten putsattu molemmilta puolilta ja niistä tulikin ihan vielä hyvät. Nää ei ole tosiaan tännekään kerännyt tekemään minkäänlaista uraa vielä, että pikkasen siitä hieras hiomapaperilla, niin kaikki pintaruoste siitä pois lähti. Eli nyt on tosiaan jarrulevyt siellä ja sitten mä kerkesin nämä täältä hiekkapuhaltelemaan, nämä jarrusatulan kannakkeet, ja nämäkin on nytten maalattu, eli näitäkin saisi laittaa tuonne autoon jo pikkuhiljaa kiinni ja sitten sen jälkeen saisi hyökätä näitten itse satuloiden kimppuun ja katsoa, että mitähän näistä mahtaa tulla.